No niin, tänään on vuorossa Rune. Classic versio. Steamista saatavilla. Ja katsotaan se sään, että saisi vähän pienemmän. Ja no, ei sitten. Steamista saatavilla. Ja suht halvalla uusinta versio. HD-laatu. The children kaikkea of the kivaa. North hear tales of the end of the world. Tosiaan tää on nyt toinen kerta, kun mä rupeen tätä nauhoittamaan. Itseasiassa kolmas kerta, kun mä nyt aloitan pelaamaan tätä peliä. Koska ekalla ei tullut mieleeniäkään, että voisin ehkä nauhoittaakin tätä näin. When wolves will swallow the sun and moon. When the stars will be snuffed and the earth will tremble. When the gods will face the tribes of giants in a final battle that will ravage all the nine worlds. Allfather of the gods, Odin, has always smiled upon the human race. To the most devout of his followers, he entrusts stones inscribed with his personal rune, a mark of his power in the human world of Midgard. These runestones are protected by only the most valiant of human warriors until the day they die and are taken by the Valkyries to fight alongside Odin. Of all creatures, only one does not fear Ragnarok. The evil god, Loki. Bound deep in the bowels of the earth by Odin himself, only Ragnarok will set Loki free to have his revenge on gods and man alike. And it is only the power on Midgard of Odin and his runestones that holds Ragnarok at bay. Pitävät Ragnarokia Lahdessa. Kyllä. Tosiaan vaikka on HD-versio, niin se ei oo... We gather this day to honor one from our midst, younger than any ever so honored. He is yet wise and strong beyond his years. Well, he has carried shields in the battles at Hindol and Utherby, and aided in the fortification of this village, following the dark tales we have heard from the Northlands. Through trial by single combat, he has proven today that he is ready to take a place among the warriors of this village. Ragnar, son of Jarl, kneel here before the runestone of Odin and hear me. You must now put aside all childish things. Swear yourself to protect this stone and the village that surrounds and upholds it. Swear to stand beside your sword brothers until death to defend this holy shrine of the Allfather. Raise now your sword and take up the glorious duties of the Odin's blade. Odin's blade. Tää kuulostaa vähän Blind Guardian, se. Battle for Middle-earthin alkupuolen tota huutelulta. Syödään vähän low hanging fruittia täällä. Jos kaikkea täältä löytyy. Täällä on joku. Ragnar! How are you, boy? Ah, I forgot myself. A warrior and a man now, aren't you? Congratulations, warrior. Lintu. Saakohan sen kiinni? Not kick. Oh yeah. If you see any rope on your way to the longhouse, be sure to bring it down. We need to keep the ship well put. Kyllä.
Aivan varmasti. Tosiaan viikinki kylä selkeästi. En muista hirveän montaa viikinkikylää, missä olisi ollut noin tämmöistä arkkitehtuuria. Apparently the weapons master doesn't share the village's high opinion, boy. He awaits to test your skills in the longhouse. Selvä. Täällä on selkeästi Dragonbornin viitattavia tapoja. Luvakiin. Sitten isipappaa. Drink mead from my table to fortify yourself, my son. You must continue your studies of the ways of war, son. Wisdom will come with experience, and you'll have need of both in these dark times. Slaughter and destruction sweeps across our own village. Your mother and I are proud of you, my son. In time, you will take my place and sit in the chieftain's seat in the village longhouse. Joo, kiitos. No, mennäs tappelemaan. Let's get this over with. Kasvi näytti ihan siltä köynnöksi kasvilta, mikä tässä myöhemmin pelissä tulee vastaan. Varmaan vähän assetteja kierrätelty. Ei ole tarkoitus kiivetä tänne. Joo, ei noista tynnereistä koskaan mitään löydy, et ihan turha mä niitä potkiskelen, mut kunhan on hauskaa vaan ajan vietettä. Syödä vielä yks ytymönkiä ennen, niin no, ovi aukee sitten. Joo, pelaan tosiaan vaikeammalla vaikeustasolla. But don't think I can't cut a stripling down to size. You may have bested Sigurd and been named the Odin's Blade, but the ceremony at the Runestone is nothing but words. Tradition says that before you truly become a man, you must face the most skilled warrior in the village. You must face me. This is the true trial. Defeat me in combat, and your place among us as a warrior is assured. Defend yourself. Oh yeah. Joo, saatan kuolla tämän pelin aikana useitakin kertoja. Mutta se on vähän ideanakin näissä juttuina. Taas mä saisin. Ai ai ai, tuli tullut. Tässä on tosiaan väistelyitäkin olemassa. Mulla ei ole nyt niitä käytössä. Mutta se on käsittääkseni kun klikkasee kaksi kertaa johonkin tiettyyn suuntaan. No nyt se saatiin kilpipaska. Niin on tosiaan mä saatan kiroillakin sit välillä. Mutta eihän se haittaa. Mä liikun kun joku tiinen lehmä vai mikä sen sanokaa olevas, niin tota ei voi hirveesti. Tota ei voi hirveesti kehu myöskään. Mistä? Well done, warrior. The trial is over. For I can see that there is no more I can teach you. I trust experience to show you the rest. Sitten tulee pakollinen. Conrak has besieged Copperrood and their runestone is under attack. We go to their aid. Pakollinen pohjustus tarinalle. It seems that we have completed your training just in time, Ragnar. Just in time, Ragnar. To the longship.
loppuun selkeästi vähän liian dramaattisesti niinku tohon roolihahmon nähden. Hetkinen, missä se oli? The people of Koparud have been a staunch ally for many generations, my son. And their runestone stands as a proud beacon for longships coming in from sea. Gunrak must truly be foolish to besiege their hall. Odin himself will reach down from Asgard and smite the betrayer for his impudence. Näistä on melkein viimeiset taivaat, mitä tässä tulee näkemään tämän alkupelin aikana ainakaan. Suurin osa kuitenkin vietetään maan alla. Luolastoissa, et edes missä maanalaisissa kaupungeissa heiloi. Kyllä se varmaan jossain puolivälin jälkeen pääsee ulkopuolella taas, mut. There, my thing, on the horizon. Jos mä oikein muistan. Voi voi, Sigmund ja Roy. Gunrak, we fought side by side in many battles. Never would I have guessed that a Viking warrior could so betray every belief we served. No longer will I be but a servant, old man. Not to you, not the village, not to Odin himself. Koparud lies in ruins, and I have a mere handful of runestones to destroy before all of Midgard will call me master. And how is it that you come to stand by the betrayer's side, Sigurd? Whisking a man across the sea faster than the falcon flies is well within the powers of my new master. Why guard a rock? Sun partaas uusissa. In front of an army set to rule the world. Rajestas. Within an axe throw of your hearts. Susi miehiä. No, nyt tulee muuten. 40 men. Pelihistorian ehkä upein tajunnan räjäyttävä efekti. Ever. Lo and behold. Viikinki magiaa. I call upon the dark one, the trickster trapped below. Call upon his powers. Call them from the bowels of Midgard. And offer these, his foes, to his immortal lust for power and his insatiable hunger for vengeance. Ta-ta-da! Hauska fakta muuten. Semmonen paikka kuin Koparud, mitä ne tos mainitti äsken, on olemassa. Lähellä Göteborgia. Etelä-Ruotsissa. Ihan ton, jonkun lamme Venernin vieressä. Tommonen. Mikä tää nyt on? Järvi. Järvi se on. Semmosen vieressä löytyy. En tiedä on millainen paikka se on tota näköjään, mut ilmeisesti ovat pojat vähän sentä lukeneet maantiedon kirjoja. Your death is not yet at hand.
Joo. Jos menee pinnalle, niin kuolee muista. Oho, tässä siellä. Joo, anyway. Noi valaisevat kalat on muuten Odinin tällaisia jotain apureita, muistaakseni joskus manuaalissa luki. Että ne osoittaa pelaajalle oikean tien veden alla siten, että en pääsis hukkumaan tai jotain sinne päin. Mikäs siellä? Siellä on joku reikä. Ai wow. Nois. Mistä tämmöisestäkään tiennä? Hup. Nois. Joo. Huomasin tuossa juuri, että mulla oli tommonen pieni fiba käynyt. Elikkä mulla oli jäänyt semmonen fluksisysteemi, oli jäänyt päälle tonne. Ja se muutti sen videokuvaa vähän sonarruskeaksi. Ja no, mä yritän nyt jotenkin jälkifilttereillä sen saada fiksattua, mutta en mä vannoma, että siitä mitään kaunista jälkeä tulee. Okei. No, tai jatketaan taas peliä. Mä yritän vetää tää suht nopsaa tää alkujutun läpi, koska se on tullut jo kertaalleen pelattua ja se on vähän tylsä, asiat tulee. Tää on todennäköisesti se Angler, Dealy Danglerfish. Niminen möllikkä, johon mun käsittääkseni myös liittyy tommonen achievementti. Mä en oo varma, onko se toi just. Mulla on tapana syödä tää pelaaja, jos vaan onnistuu jotain tekee väärin. Tää on aika simppeli tää kohta. Tää alku. Täällä on kyllä eräs vihollistyyppi, joka on kyllä hyvin ärsyttävä. No, siitä tulee myöhemmin sitten. En mä spoilailemaan enempiä. Itse asiassa mennään tänne alkuun. Täältä löytää tällaisen kivan pikku jutun kuin Goblin Shield. En huomannut ekalla pelukerralla sitä ollenkaan. Which is kinda nice. Tulee varmasti suht hyödylliseksi. Tästäkin varmaan pystyisi hyppäämään tonne. Tai sitten ei. Fail. Don't mind me. Just going here. Joo, no. Tehdään niinku teidän kalkerolla, elikkä asen veke. Hypätään tonne. Ja täältä alas. Plumpsista. Sitten vähän uiskennä. Noin tosiaan tykkää syödä kans pelaaja. Ties mitä haukia. Radioaktiivisia haukia, mitä ne onkaan. Ovatkaan. En saanut hengältä. Tossa. Tää on kyllä niin miehäkäs jätkää, että iskee kaikkia vipujakin. Ties mitä. No. Koetas nyt mahtua sieltä ovi aukasta. Sit aika syödä vähän liskoja.
Muistaakseni kaikki lähes kaikki muut saa syöty, paitsi tuon yhden tosta noin suoraan. Sen saa helposti alas, kun hän tähtää ja isko. Mutta nyt sitä ei saa tietenkään syöty, koska niin masu täynnä. Kun Ragnarilla on vatsa täys, niin voi jatkaa eteenpäin. Noin. Sitten tulee harvinaisen ärsyttävä kohta. Voit muuten kannattaa varoa noita sielisysteemejä. Näistä täytyy ajoittaa hyvin, elleipä halua päästä hengestään. Noista voi saada hyvinkin turpisa, se on noin, voi nappasta susta kiinni ja ruveta viskelemään sua vähän ympäriinsä. Mikä ei oo hirveen kivaa. Ei se kyllä hirveesti energiaakaan vielä, mut ei oo silti mukavaa. Sitten jos ne pääset tykkäsemään, niin se onkin sit vähän toinen juttu. Tässä tulee taas öllimölle, mitkä vähän muistuttaa mulle näistä mudcrabeista tuo Morrowindin puolella. Oho, se on taas palaseks aika. Mä päästelin outoja ääniä, sen verran mäkin muistan. Onkohan toi parempi? Ei oo. Ai saasta. No se kuoleekin. No. Kyllä se mulle kelpaa. Saisko tota... No joo, ei tota saa. Noin. Kaikki ajatuksesta kiinni enimmäkseen. Noin. Ja se, että pääsee riittävän lähelle niitä. No tota mun ei tottakaan tappaa. Lisko naamaa ja... Sitten kierretään toi yksi mesta tosta. Toi meinaa. Tän on lähinnä noiden sienien takia. Mä oon vihan noit ihme sluiberoit, et kovin mielelläni listin ne kanssa, jos vaan mahdollista. Mä vois tosiaan joskus napata aseenkin pois sulta ja viskoa sen satunnaiseen mestaan. Se ei oo myöskään hyvinkään kiva, etenkin jos kyseessä on ainut tietyn tyypin ase. Perkele. Joka on saatavilla. Mulla kävi aikaisemmalla pelukaralla niin, että tommonen tuolla ylhäällä oleva, tosta näkyykin, tässä on toi, nappas mun aseen ja viskas sen tonne alas veteen. Mikä ei sit ollut taas kai kovin mukavaa. Tosta pääsis kiertämään. Tuoltakin pääsis. No, se on kai ihan sama. Täällä oli vaan noita haisusieniä. Tommosia. Mut se ei oo iso homma. Kiertää jo, ei kosketa. Noni. Ha! Maistakaa omaa lääkettä nämä. Tuot sais liskon, mutta... Tosiaan, tässä pystyy myös käyttämään vihollisen raajoja ja muita aseina, kuten näkyy. Ja sitten ne pystyy viskomaan. Noin. Mut ne ei nyt tosiaan hirveesti... Opsista on se vahinko. Ouh. Ajan sen uja.
Siellä olisi astetta isompi tommonen. Möllikkä. Tuolla mä viskaan ihan rajan äärtä. Ha! Mä luusari. Ei muuta käynyt viime kerralla. Kärsivät riittävästi. Noni. Tähän asti mä pääsin about viime kerralla. Hear me, son of Jarl. I am Odin. And know that it is the Allfather himself who has saved you from certain death. You seek vengeance upon Conrak. And I have granted you this chance. Your journey through the underworld will be rife with danger, and you must arm yourself against the creatures that dwell within these caverns. But when next you breathe the open air, you will stand outside the fortress defiled by the betrayer, the city of Thorstadt. Good journey, warrior, and do not squander this opportunity. Joo, en tosiaan muistanut. Mikäs se tosiaan on? Tosta se on patsas. Tää ei vielä ole mikään hirveä tappelija tää tuune. Anyway. Saatoin ehkä muistaa väärin, että kyllä tässä varmaan hiukan aikaisemmin pääsee tonne maan pinnalle, kun mitä muistelin. Kirves olisi kyllä kiva saada. Se on suht nopea ja tehokas. Katsotaas mikäs myllikkö täällä. Ei pääse. Mikä myllikkö oli? Mikä minkä? Kansi muualla, kun mennään eteenpäin. En usko, että täältä ihan hirveästi mitään ekstraa löytyy. Vai löytyykö? No joo. On diolla. Siinä oli ensimmäinen pätkä Rune Classicista. Materiaalia löytyy tietty enemmänkin, mutta piti nyt vähän leikellä, että pysyy kutakuinkin järkevissä mitoissa tai pituus. Semmosia. Jatketaan ensi kerralla. Moro.